Repoloreista. Eikö täällä voi lämpöä? Oikein tämmöistä kohteita. Ihan kuin mommi. Viisikö näitä olisi pitänyt olla? No mutta eikö Paukula sitten ollut? Niin, mutta onko se koira tässä? Eli se ei ole ilmoittanut. Mä haluan, että se on ilmoittanut. Rahapula on. Ei perse kestä. Ei oikein. Ei yksinkertaisesti ollut rahaa enää. Pelkästään noissa eteisissä päivärahoista, niin ajattelet, että puolet siitä päivärahasta pelkästään suurin piirtein puolet näyttelyistä maksuihin, niin se on aika vitun paljon. Samasta Jyväskylän KV:tä miettinyt sitten, se on marraskuussa. Pamela. Mä käytän sen uutispentuvattelystä. Voisiko siitä lähettää sinne? Komeroittelyt, jos sitä ei sitten kaikkien näyttää. Tää kattoo, onko niitä ruukissa on se pentunäyttely. Syksyllä. Missä Pamela menee pentunäyttelyyn. Ja taitaa syyskuussa Itäjärvi kävi. Niin ja no sitten tää Kajaanissa on näyttely. Sitten ei tästä omilta ryhmänäyttelyitä mitään sitten. Pamelalla. Katihan maksaa Pamelan näyttely. Mitä sovitte siinä on? No mä kysyin Katilta, että miten ne noi näyttelyt. No tähän maksaa. Selvä. No rajaa minkä verran maksat. Montako näyttelyä. Noin. Mutta sitten mä sanoin, että se on semmonen homma, että Pamela ei mene junnuihin vielä messariin, se menee pentulokkaan, se on ihan turha vielä messariin. Pentulokkaan. Ja toivottavasti sinne 3 koiraa mukaan, mä en kaipaa sinne yhtä englanninpuudokkia mukaan. Se lähet sinne, et se on sitten tammikuussa Kajaaniin, se menee junnuihin. Että se pitää kappaletta ja sitten sillä sanoo, että mulla mitä sitten mä teen. Että sitäpä ollaan sitten kautta. Ehkä mä en niinku tykkää korjata kandia.